No moi! Vihdoin ja viimein lisää Stardew-väliitä. Mä tiedän, minkä takia mä sanoin vihdoin ja viimein, koska mä oon kuvannut taas muutaman jakson putkeen tässä, ja tätä on kuitenkin tullut todennäköisesti niin kuin joka päivä tässä. Mutta... ok. Mennään katsomaan. Kyllä! Ihanaa! Täällä on paljon satoa valmiina. Voisiko olla tämän parempaa näkymää? Vois. Se, että tossa olisi se kasvi, minkä mä tuhosin. Mutta ei mahda mitään. Saadaan paljon chilejä. Ei vitsi. Ja paljon kaikkea. Onhan noi melonit. Melonit ei ole vielä valmiina kai. Miksi melonit eivät ole valmiina? Enpä tiedä. Tomaattejakin. Ja mistä muuten noissa näyttää, että niin kun, niissä olisi tosi monta tomaattia, mutta sitten mä saan vaan yhden niistä, kun semmoisen ottaa. Joo, melonit ei ole vielä valmiita. Hakataan toi puu pois meidän melonien edestä. Ai nuo chilit ei edes niin kun tuhoudu tosta. Ilmeisesti voidaan saada useampi sato niistä. Ahaa. Siis en valita, mutta mulla onkin kasteltavaa enemmän kuin mä ajattelinkaan. Joo, no. Eipä siinä. Mun pitää laittaa ne myyntiin tuon. Hei, laita ei tule vettä tänne, koska se lähettää. Tulee heti mieleen, että se on jano. Mene juomaan. Hienosti juoksit päin arkkua. Hyvä poika. Okei, ja sitten alkaa päivän rentouttava osuus, kastelu. Mä niin toivon, että mä saan jonkun automaattisemman kastelujärjestelmän piakkoin, mutta... vielä en. Kaikki aikanaan. Joo, joo. Mä viime jaksossa puhuin siitä, että mun pitäisi mennä sinne postissa käymään ja... kaupassa, mutta mä en vielä jaksanut lähteä käymään. Mä halusin pelata vielä ainakin pari jaksoa lisää. Tää vaan jää niin koukkuu. Mulla on yksi semmonen WhatsApp-ryhmä, missä on Pamsku ja sitten yksi toinen tyyppi. Ja siellä me ollaan kaikki ihan täysin koukussa tähän peliin. Ja Pamsku on menossa niin kuin jo talvessa. Ja se aina hehkuttaa sitä, että miten nopeasti sille... etenee asiat, mutta kun se pystyy pelaamaan tätä paljon enemmän, kun mun pitää kuvata samalla, niin ei mahda mitään. Hei. Ai, vesi loppu. Vesi loppu. Kyllä, kyllä. Joo, mutta... oikeesti mä muistan milloin olisi viimeksi tullut semmonen peli, mitä mä olisin halunnut näin paljon pelata. No siis, Iisakki. En muista, onko muita. Niin kuin lähiaikona ollut. Ja se, siitä Isäkin julkaisustakin on vaikka kuin kauan jo. Fallout. Joo. Monet on muuta kyselleet siitä mun Fallout-sarjastani kommenteissa. Mä oon pelannut sitä jonkin verran pidemmälle, mitä niissä mun videoissa näkyy, koska mä en pystynyt kuvaamaan silloin, kun mä sitä halusin pelata. Niin mä en ole ihan varma, mitä mä teen siellä sarjassa. Sarja on vähän semmonen, että siitä ei... ei monet tykkää, että kun monet mun katsojista on tosi nuoria ja Fallout ei ole kuitenkaan niille ihan kaikkein nuorimmille suunnattu peli. Niin mä en ole ihan varma, mitä mä teen sille sarjalle. Kyllä mä varmastikin striimejä pidän ainakin edelleen siitä tässä jossain vaiheessa taas, kun on enemmän aikaa. Mutta voi olla, että mä en enää niitä laita varsinaisesti tubeen sitten. Pitää katsoa. Tämä ei nyt ei ole mitenkään varmaa vielä, mitä mä puhuin tässä, mutta katsellaan. Tuore melooni. Voin mä hyväksyä ton questin, mutta ei mua nyt yhtäkkiä ole meloonia sulle tässä. Vai onko mulla? Ei oo, mutta tuossa olisi. Ehkä ne on huomenna valmiita. Myydään toi. Myydään noista kaikki paitsi yksi. Noista kaikki paitsi yksi. Samoin näistä. Ehkä mä myyn noistakin kaikki paitsi yksi. Joo.
laitetaan myyntiin. Itse asiassa mennään jopa myymään ne tänne kauppaan, koska nyt ei ole keskiviikko, joten kauppa on auki. Mä haluan nähdä, paljon mä saan noista 40 chilistä. Mä toivon, että mä saisin niistä ihan järjettömästi. Kun tulisi yli 5 000, mä en tiedä yhtään, onko se mahdollista, mutta mä saisin sen mun talon rakennettua, tai keittiön rakennettua. Moi jäbä! En mä saa niistä niin paljon vielä. Mutta aika lähellä me ollaan kuitenkin jo. Oltaisiin jo yli 10 000, jos en mä olisi tuhlannut tohon onkivapaan ja kaikkiin noihin, mutta minkäs teet? Pitäisikö meidän mennä kaivelemaan vai kalastamaan? Mulla on nyt kalastusfiilis. Ei mahda mitään. Kalastaminen on kivaa. Mun tuli mieleen, että pitäisikö mun viedä toi mun hakku päivitettäväksi, mutta se tarkoittaa sitä, että mutta taas menisi se 2 000, niin ehkä mä en sitä päivitänyt, vaan mä haluan sen keittiön oikeastikin. Koska sitten kun mulla on keittiö, niin mä saan tehtyä parempaa ruokaa ja mä voin mainata pidempään. Tää on mun ultimaattinen suunnitelmani. Hei. Sunfish. Ihanaa, kun tää syö näin nopeesti. Okei. Hei, kala. Voitko onnistua? Kyllä. Yes. Rainbow trout. Ehkä mun pitää luntata, mitkä on näitä... Tässä, mitä mä tarvin tohon jokikala-untleen. Ja sit mun pitää käydä hakemassa semmonen simpukka tuolta rannalta taas. Noin. uusi ennätys. Joo, katas toi. Pantry fish. Tommonen. Miksi mä saan laittaa noita? Joo, mutta ei oo kaikkia noista vielä siis. Eihän se vaan on niin muuten, että ne kalat syö, tai että ne on myös vuoden aikojen mukaan sitten. Hei! Et karkaa! Mä haluan sen arkun kyllä. Kala menee alemmaksi. Alemmas vaan. Hyvä poika. Ei! No! Se lähti liikkumaan taas niin nopeasti. Mun ei pitäisi ahnehtia haluta sitä arkkua, mutta kun... Ei mahda mitään. Kalastaan tää kala, tai mikä saadaankaan, ja... Kyllä, kala. Sitten mennään käymään Blacksmithillä, kun mulla on niitä geodeja. Sä käsit, mikä tuo vasemmasta alanurkasta, mutta se oli toi tyttö. Okei, sunfish. Joo, hei täällä on jäätelöjävä. Mä tiedän, mä sanoin, että mun pitää säästää. Mä haluan ostaa jäätelöä, että mä voin antaa niitä ihmisille. Moi, mitä sä täällä teet? Onko? Selvä. Hei, haluatko sä jäätelö? Oh, minullekko? Kyllä. Älä syö sitä. Ei! Ripka, 250. Moi. Älä syö nyt mitään. Alright. Mä aina klikkaan kyllä, kun mä yritän klikata ei. Mudstone. Olikohan mun mudstone sitten jo, koska siinä ei tullut mitään, että uusi asia. Luultavasti mulla oli. Ja mä haluan nyt tietää, mikä on täällä mun suunnitelmani miesten suhteen.
Elliot. Harvey ei olekaan yhtään mun tyyppinen. Sam. No se voisihan mä tytönkin ottaa, ei siinä mitään. Sebastian. Sebastian on niin semmonen surullinen tyyppi. Mä tarvin jotain elämän iloista. Mä tykkään tän hiuksista tosi paljon. No ehkä mä en päätä vielä. En mä sitä rajaa mitenkään, että se ei voisi olla tyttö, mutta Alex. Se oli urheilijatyyppi. Ei mua ikinä oikeastaan urheilijat kiinnostaneet. Maru. Mä tykkään noista Elliotin hiuksista niin paljon. Ehkä me käydään viemässä sille... Hei, joku sanoi muuten, että mun pitäisi antaa siihen... kuparia. Koska se hiukset on sen värisiä. Onks täällä? Joo, Elliot, missä olet? Ei se ainakaan täällä ole. En tiedä, mihin on eksynyt. Elä kalastele. Okei. Ja tuo. Se jäbä ei ollut tossa taas. Mä kyllä tykkään tästä rantamökistä, mikä Elliotilla on. Mutta sillä oli siellä tanssijoissa joku muu tyttö. Se mua vähän huolestuttaa. Hei! Mitäpä Willy? Haluaisitko kuule... kalan? Ole hyvä. Mä tuun kalastaa tähän sun viereen. Hei, mä osasin heittää, että mun onkin vapaani paljon kauemmaksi kuin sä. Tää on hirpu tärkeä asia. Ei tossa kalaa syö. Kato nyt, mä sain CD. Mitä sä muuten täällä teet? Eikö sun pitäisi olla töissä? Aino, sua on varmaan työpäivä päättynyt sitten jo, mutta... Noin. Hei, mikä kala olet? Please! Tää on varmaan joku erikoinen kala, kun tää rimpuilee näin paljon. Ei, ei, ei! Hei! Nyt! Kunnolla! Mä en varmaan saa tätä kalaa. Ei! No! Ei sitten. Mutta missä on Elliot? Moi. En oo kovin hyvä kokki, kun mua ei mua keittiötä. Mitäisinko ostaa sulta jotain? Mä ostan sulta yhden oluen. Koska mä haluan antaa sen tolle yhdelle tyypille. Moi Pam. Mä tiedän, että sä oot vähän alkoholisti, mutta... siellä tuli sydän. No eikä tullu. Haluatko sä jätskin? Ai, se ei tykkää jäätelöstä. No, ok. Ei sitten. Ei oo pakko. Juu, salaatti on ihan hyvää. Mä haluan antaa jäätelön tolle vihreähiuksia tyypille. Ole hyvä. Kyllä, olen varma. Ota jätski. Ehkä mä annan kauppiallekin jätskin. Hyvä. Kaikki tykkää jäätelöstä, paitsi se yksi tyyppi. Tuon kiinni jo. Hei, sinä. Jäätelö. Ole hyvä. Ai, lapsille en anna jäätelöä, koska sä meinas alettaa mut syömään itse sen. Hei! Hyvä.
Mites sinä? Kävelkää vaan johonkin muualle. Elliot! Kato Elliot, mä annan tälle tyypille jäätelön. Voin mä antaa sullekin. Okei, mikä tilanne nyt? Saatiinko me Marnielle yksi sydän? Joo, Elliotilla ei ole vielä. Joo, ihan hyvin meni tää päivä. Okei. Tuhlattiin rahaa, mä tiedän. Mä oon huono tässä hommassa, säästämisessä. Ei mahda mitään. Niin on mua siilo valmiina, niin mun pitäisi vähän niittääkin tätä. Saadaan sitä säästettyä meidän talven varalle, että jos me saadaan se kana tarha joskus. Tai joku muu eläinpaikka, mikä tarvii heinää. Paljon meillä on heinää. Hei. 42, joo, meidän pitää niittääkö oikeastikin vähän lisää. Miten meillä on vaan 42? No? Jätään tommosia tupsuja ees taas tai sinne tänne, koska mä muistaakseni luin jotain, että se leviää tuo heinä. Saattaa olla, että on väärässä, mutta jotain tämmöstä luin. Pamsku ei ollut tajunnut, että tätä heinää voi niittää. Se oli vaan niinku ostanut heinää aina kanoilleen. Se kysyi, että mitä on heinä. Niin mä sanoin, että sun tontia kasvaa 3 juttuja. Puita, kiviä ja heinää. Ja se heinä on sitä, mikä ei ole puita eikä kiviä. Aika lähellä oikeaa tuo vastaus. No okei, on siellä näitä muita turhia kasveja, mutta mistä saa kuitua? Noin. Hyvä, kun huomattiin, että meillä on noin vähän heinää vasta, koska se olisi ollut ikävä, jos me oltaisiin menty talveen asti ja sitten oltaisiin oltu silleen, että juu, että meidän eläimillä ei ole mitään syötävää. Miksi muuten mun ei tarvii ikinä ruokkia Eetua? Mä vähän huolestuttaa se. Vettä tarvii antaa, tai no voi antaa, mutta okei, mikä tilanne? Paljonko? 165, se on jo parempi. Ehkä me katsotaan kala-arkku. Tuommoinen meillä on. Tää on 2 tommosta. Itse asiassa toi on tähtijuttu. Noin. Noin. Ja myydään loput kai. Kyllä. Myynti, myynti, myynti. Myynti, myynti. Myynti, myynti, myynti. Myynti, myynti. Okei. Ja nukkumaan. Level 6 farming. Okei. Juustoprässi. Parempi sprinkleri. Ja level 3 fishing. Alright. Ja päälle tonni saatiin rahaakin. 21. päivä. Tolle pitäisi viedä edelleen se melooni. Se on hyvä, koska mun meloonit on valmiita. Joten sehän käy. Tai joku muu asia käteen, koska ei. Mä en halua tuhota taas asioita vahingossa. Starfruit! Sen mä säästän kyllä, se saattaa olla jotenkin tärkeä. Noin. Mailia. Hei, voitko lukea sen mailin? Ehkä. Oh, mun isä on lukenut se artikkelin siinä jossain lehdessä mun farmistani. Oo, aika sulosta. Moi isukki. Retiisit. Nuo. Noista mä haluan yhden mukaan, niin jätetään noikin tuonne. Ja hetkinen, nuo ei kyllä kuulu edes tonne. Ja se oli kala.
miksi oli kala meidän jutussa. Siis otetaan noin. Joo, koska mä haluan myydä kuitenkin noin loput. Kala paikoilleen. Jaa. On jotain muuta, mitä mä en tarvi. Eipä kai. Kastelemaan. Me ei katsottu TV:tä tänään. Olisikohan siellä ollut jotain uutta? Ehkä mun pitäisi katsoa sitä. Ja katsoa kalenteria myös, että onko jotenkin tyyppien syntymäpäiviä tai jotain muita tapahtumia tulossa lähiaikoina. Mielestäni kesällä piti olla joku vielä erikoispäivä ainakin. Oli se luau, mutta... No. Hei, meidän pitää käydä siellä sieniluolassa. Että onko siellä kasvanut asiat? Ehkä me mennään käymään siellä välittömästi. Moi sieniluola. Haa, täällä on puut vähän edessä. Tämähän käy. Hei. Noin. Kuinkahan usein nuo kasvaa? Jos nekin kasvaa tyyliin kerran päivässä, niin ei paha. Laitetaan sienet tänne. Tuommoinen mulla on jo. Okei. Joo, kyllä mä luulen, että mun oli oikea vastaus valita se sieni, eikä sitä hedelmälepakkojuttua. Koska hedelmiä me voidaan kasvattaa, niin miksi me ei haluta sieniä? Mutta noita sprinklereitä mun pitää varmaan kuitenkin tehdä tai selvittää, että onko sitä jotain parempaa kastelumenetelmää. Katsotaan, mitä me voidaan craftata. Tuo siis ottaa 4 ja tää 8. Okei. Sormus. Crappot. No siihen me tarvitaan rautaa. Bug meatista saa tehtyä syöttejä. Okei. Joo. Lannotetta. Tapper. Toi helpottaisi meidän hiilivajetta. Majoneesimasiina. Juustoprässi. Onpas jänniä asioita. Joo, kunhan me saadaan se keittiö. Se on meidän ykkösprioriteetti edelleen, vaikka mä tuhlailen koko ajan rahaa. Niin sitten me voidaan keskittyä siihen, että mennään mainaamaan ja hankkimaan lisää asioita, mitä tarvitaan noita muiden juttujen kasvatuksia varten. Tai rakentamisia varten. Noin. Tuossa ei ole varmaan tuota kasteltu vielä. Mä en ihan varma, että mitkä näistä on kasteltuja, mutta eipä se mitään. Oi vitsi, kun tulee syksy sitten, niin se on taas ihan uudet kujet sitten. Ja tuo. Alright. Ja noin. Okei. Dimitriukselle eikö pitänyt viedä se melooni? Ehkä se on siellä ihan oikealla ylhäällä. Joo, muistaakseni. Huhhuh. Käydään viemässä se heti välittömästi. Poimitaan tuosta kukkamatkan varrella. Meillä menee aika hyvin tällä hetkellä mun mielestä. Sitä miekkosta me ei olla, tai naikkosta, olla vielä saatu iskettyä, mutta kaikki aikanaan. Ei mua mikään kiire. Mitäkään se mut... Hei! Jes!
550. Ihan kiva summa. Päm. Ai. Sille piti tehdä vähän juotavaa. Tuolle viedä kukkakaali. Ja tuo coop pitää rakentaa. Mitä? Onko? Ei siinä sitä näe mitään lisätietoja. Ei sitten. Mutta hei. Ehkä me lopetetaan tää jakso taas tähän. Kiitos kun katselitte. Ja muistakaa, että jos te painatte sitä tykkään-nappia, niin se auttaa mua tosi paljon tässä. Ja koska YouTube auttaa niitä videoita, jotka saa paljon tykkäyksiä sitten. Huomenna on ton tyypin synttärit. Selvä. Joo, nähdään ensi kerralla. Moi moi!